Tässä on laskelmani yli 5000 euron tuloista joulukuussa 2024. Ajoin 426 kyytiä, ajotunteja oli 206. Kyytien keskihinta oli 19 euroa. Kyytimaksusta vähennetään arvonlisävero ja lisätään bonukset, tipit ja mainostarrat, saadaan liikevaihto 8563. Liikevaihdosta vähennetään komissiot, polttoaine- ja kiinteät kulut, saadaan bruttoansioiksi 5630 euroa. Vähennetään tuloverot, niin saadaan nettoansioiksi 4504 euroa. Tässä on laskelma, miten olen päätynyt kiinteisiin kuluihin 1020 euroa kuukaudessa. Auton arvonalenemaa ja renkaat on käsitelty samalla tavalla kuin Taksiliiton taksilaskimessa. Arvonalenemaa siis tasapoistona ja renkaiden vaihtoväli 40 000. Bensan kulutus talvella 6 litraa satasella, ajomäärä kuukaudessa oli 6010 kilometriä. Tarkistutin laskelmien realistisuuden 3 tekoälytyökalulla. ChatGPT, Google Gemini ja Microsoft Copilot kaikki pitivät laskelmiani realistisina.